Huomenta, huomenta. Eikö hyvää iltaa, pikkutumpit. Tervetuloa minun videoblogi. Olen Magnus ja olen 35 vuotta. Okei, kuule nyt. Tänään, tänään minä menin kellariin, koska minä halusin katso, jos minä löydän yksi asia. No, kuitenkin, kun minä tulin alas, minä nähdään yksi lappu, niin sano Güntteri tai joka. Ja minä ajattelin, että Ja minä ajattelin, että kuka Güntteri? Minä en ole Güntteri. Mun nimi on Magnus ja sukunimi on Silvenius tai Öman, mitä sinä haluat. No, kuitenkin siellä sanoo Güntteri ja minä ajattelin, että ehkä Güntterin luulee, että tämä kellarikoppi on hänen. No niin, ja myös mun kellariovin mun kellariovi sanoo C1. No niin, minä ajattelin, että nyt minä puhun tää Güntteri-tyyppi ja sanoi, että anteeksi, mutta ei saa laittaa sun nimi minun kellariovissa. Niin menin plingata hänen ovi ja sitten hyvä, että hänen vasta, koska ylöspäin. Ylöspäin. Okei, koska niin jos tää on hänen ovi ja sitten tää ylös sano C1 ja minä ajattelin, että ehkä se oli hänen kellarikoppi. Yläpuolella. Okei, niin. Oven yläpuolella. Ovi yläpuolella sanoi C1. Niin minä luulen, että ehkä se on hänen kellarikoppi. Niin minä käytiin. No niin, mitä nyt tehdään, minä luulin. No, minä juuri so. Minä tein näin, että minä menin alas kellarin taas. Ja sitten otin pois tää lappu, niin sanoi, että tää minun kellarikoppi on hänen. Niin sitten toin nästäkon. Seuraavalla kerralla. Niin sitten seuraavalla kerralla tuo Güntteri naapuri meni alas. Sitten hän ei tiedä, jos se on. No, ehkä sinä ymmärrät, mitä mä yritän sanoa. Okei, tää tuli nyt 4 minuuttia. Anteeksi ja hauska huomenna. Hei hei!